Ja nyt juuri tulleen tiedon mukaan. Helsingin huumepoliisin päällikön Jari Aarnion rikostutkinnassa on paljastunut muun muassa, että Aarnion takapihalle oli haudattu setelikätkö. Juuri tulleen tiedon mukaan etsinnöissä käytettiin apuna rahanhaistavia koiria sekä Jallis Harkimoa. Aarnio on kiistänyt häneen kohdistuvat huumesyytteet. Juuri tulleen tiedon mukaan Aarnio on ilmoittanut, että hänellä on täysin puhtaita jauhoja pussissaan. Jos Aarnio todetaan syylliseksi, voidaan sanoa, että Suomen poliisi on vihdoin moderni modiosaaja. Se sekä tekee että ratkaisee rikokset. Juuri tulleen tiedon mukaan Helsingin huumepoliisin uusi slogan onkin poliisi välittää. Suomen googlatuimmat henkilöt olivat tänä vuonna artistit Robin ja Cheek. Juuri tulleen tiedon mukaan heidän jälkeensä kolmanneksi haetuin henkilö oli joku ilmeisesti amerikkalainen rap-artisti nimeltä Anal Porn. Jos ette usko, että tämän niminen räppäri on olemassa, niin käykää itse googlettamassa. Viime maanantaina Yle kertoi suomalaisesta kielen tutkijasta, jonka perheessä puhutaan toisena kielenä harvinaislaatuista esperantoa. Juuri tulleen tiedon mukaan perheessä siis puhutaan kieltä, jota ei tarvita missään päin maailmaa ja jota juuri kukaan maailmassa ei osaa. Ja tämän lisäksi he puhuvat myös esperantoa. Suomalainen perheyritys on hävinnyt Adidas-yhtiötä vastaan käymänsä oikeusjutun, joka liittyy yrityksen maahantuomien kenkien raitoihin. Juuri tulleen tiedon mukaan seuraavaksi Adidas aikoo haastaa oikeuteen Obelixin housut sekä pirkanmaalaisen suojatien. Tällä viikolla kerrottiin myös, että S-ryhmän kaupoissa myytävästä tanskalaisesta sianlihasta on löytynyt vaarallista MRSA-bakteeria. S-ryhmä kuitenkin ilmoitti, että se ei aio vetää tuotetta pois myynnistä. Juuri tulleen tiedon mukaan S-ryhmän edustaja kommentoikin asiaa sanomalla, kyllä meidän asiakkaamme kestää tämmöisen pikku bakteeri, jos ne kestää Rosson raastepöydänkin. Juuri tulleen tiedon mukaan MRSA-bakteerin sijaan onkin enemmän syytä olla huolissaan pieniä huoltoasemayrittäjiä uhkaavasta ABC-viruksesta. Tässä olivat Noin viikon uutiset. Kiitos katsojille, kiitos studioyleisö. Noin viikon uutiset jäänyt joulutaulu ja palaa tammikuussa. Sillä välin voitte seurata meitä Facebookissa ja Twitterissä. Oikein hyvää joulua kaikille. Hei hei! Thank you.